Valtteri moro. Tänään tehdään video ihan kotiolosuhteista ja mikä onkaan sen parempaa näin joulualla kuin graavata taimen. Tosiaan tehdään graavia 3 eri tapaa. Ensimmäinen suola, sokeri, tilli, valkopippuri. Sitten toinen sitruunaa ja appelsiiniä ja sitten kolmas käytetään giniä ja rosepippuria ja tilliä. Lähdetään vetämään fileiksen. Noin. Meillä on molemmat fileet vedetty nätiksi, sieltä on ruodot poistettu ja kaikki ylimääräiset läskit ja muut. Sitten meillä on kalat rensattu ja laitettu tänne astioihin. Mulla on voipaperi täällä pohjalla. Mä oon hiukan kuivannut kalojen molempia pintoja ihan perustalouspaperilla. Tää voipaperi kannattaa rypistää ihan palloksi ennen kuin se laittaa tänne näin, niin silloin sen saa paljon paremmin muotoiltua tänne näiden kuppien pohjalle reunojen myötäisesti. Sitten aletaan seuraavaksi tekemään noita suoloja tähän näin. Eli tässä näkyy suht valmista lopputulosta. Graavitaimenet on nyt purkitettu. Seuraavaksi ne lähtee kylmään. Kiitti kun katsoit tämän video. Seuraavalla videolla nähdään, tuliko näistä yhtään mitään vai meneekö nämä kaikki roskiin. Niin ei muuta kuin seuraavaa videoa. Moro!